sua pelottaa vähän, kun on niin paljon toisia koiria. On. Tuu tänne. Kaikki on ihan hyvin. Niin. Oma koti. Pikku herkkusen tänne. Joo, se tykkää hirveästi. Niin mä annan sulle tää. Ai sä otat itse. Oi, älä sitä kaikkea rohmaa, hei kuule. Näin. Hienosti. Oi, sulla meni nenäänkin sitä nyt. Niin, meni nenäänkin. Oi, että. Oi, hieno.